Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Vaimokkeella kova tarve jatkaa Stranger Things toisen kauden jakso, joten yritetään pitää tämä jakso nopea tahti sen, että ei joudu tyttö liian kauan odottamaan. Stranger Things toinen kausi itselle on ollut semmoinen ihan, niin kuin, että ihan kiva. Mutta ilo on nähdä siitä, että toinen nauttii sitä ihan täysin siemauksin. Tulee varmasti taas pitkä odotus, kun odotellaan seuraavaa kautta tuosta kivasta sarjasta. Ja, katsotaan, että kun on koko kausi katsottu, niin ehkä joku pieni yhteenveto populaarikulttuurilaarista vedetään tästä kaudesta, mutta niin on aika paljon napisutettavaa tietyistä juonen käänteistä, mitä siinä on tapahtunut. Mutta hei, ehkä kaikki tuntuu huonolta sitten tai huonolta muistelta vaan, kun koko juoni on mennyt läpi tältä kaudelta, niin katsotaan, mihin tämä polku vie. Kuulumisia. Kenties aika moni teistä tässä vaiheessa on jo kuunnellut Controllerin jakson, jossa me kävin vieraana viime perjantaina 3. päivä marraskuuta. Anteeksi, vähän ilmaa keuhkoissa. Se oli miellyttävä vierailu ja ihan sattumakauppa. Kävi ilmi, että se oli tismalleen vuosi sitten, kun mä olin viimeksi ollut Controllerin nauhoituksissa. Toki ilman kommelluksia tietenkään ilta mennyt, koska Pasin lukaali on siellä jossain idässä päin, ja mulla on henkilökohtaisia ongelmia aina lähteä sinne päin, ja ne henkilökohtaiset traumat tai ongelmat ei ainakaan kadonneet, kun mä jälleen kerran eksyin matkalla sinne. Jäin metrosta pois ja yritin GPS:n avulla suunnistaa Mellun mäestä, niin eihän sitä mitään näyttänyt tulevan ja turhauduin jopa niin paljon, että joudun ottamaan turhautumisoluen siinä kävelymatkalla. Joku voi väittää, että se oli huono ratkaisu, koska tämä kyseinen Controlleri-podcastin jakso, joka tuli, niin meni meininki aika levottomaksikin niissä nauhoituksissa, mutta ainakin oli hauskaa. Joku voi sanoa, että oli liian hauskaa, koska me toki kuvattiin siellä se podcasti, mutta sen lisäksi eräs toinen pikku pätkäkin, ja voin sanoa, että mulla ei hirveästi ole muistikuvia siitä, mitä sitten loppujen lopuksi sinne juteltiin siinä toisessa pätkässä. Eli jos joku haluaa bongata, miltä vaikuttaa hiprakassa oleva Jarkko, niin sen näkee siitä videosta. Ei sitä varmaan päälle päin näkään helpolla, mutta niin tosiaan, niin kuin, no, mulla on huono, heikko alkoholipää. Ja väsynyt oli muutenkin, niin ehkä se voi näkyä sitten siinä. Silti toivottavasti pääsen jatkossakin uudestaan, ja ei tarvitse odottaa vuotta, kun pääsen jälleen Controlleriin vieraaksi, koska ne on rakkaita kavereita mulle, ja niin aina hauska viettää niiden kanssa aikaa, jopa noin olutta siemaillen ja nauhoitellen. Game Expo tuli ja meni, ja kaikkien raporttien perusteella ei pidä tuntea häpeää siitä, että en ollenkaan sitten mennyt sinne sitten kuikuilemaan. Totaalinen floppi näytti olevan niin sisällöltään kuin myös kävijämääriltään. Sanottiin, että vuonna 2016 oli sillä yhdistetyllä Ski Expo, mitä liian niitä on yhdessä. Ski Expo Game Expo oli 40 000 kävijää vuonna 2016, kun nyt vuonna 2017 kävijämäärät tippuivat 15 000, eli niitä oli noin 25 000, ja totta kai nämä kauniit pyöreät numerot on varmaankin pyöristetty ylöspäin. Markushan siitä teki myös raportin Controllerin kanavalle siitä tapahtumasta, ja ei sekään ole hauskaa kuultavaa. Joku sen tosiaan sanoi aika hyvin, että niin jos ei Namco Bandai olisi ollut siellä, niin siellä ei se ollut käytännössä yhtään mitään. Eli jotain ihmeitä pitää tapahtua, että saadaan Game Expo edes jollain tavalla vakavasti otettavaksi pelitapahtumaksi täällä Helsingissä. Niitä ei liikaa ole ja niitä ei lisää tule, jos se tarjonta on tosiaan tuollaista. Surkeaa, erittäin surkeaa. Katsoja kysymyksiin mennään. Näitä rupesi tulemaan Discord-kanavalle ihan itsestään. Mä en edes pyytänyt niitä, mutta yhtäkkiä mulla oli 4 kysymystä. Niin ei nyt kaikki liity edes pelaamiseen millään tavalla, mutta ei se haittaa. Minun juttujen takia olette täällä, minun juttujen takia tulette kanavalla pysymään. Nallekarhu Gaming heitti ensin, että en lue tuota. Sitten hän sanoi, no ei, siis oikea kysymys. Mitä PC-peliä haluaisit pelata, tai minkä PC-pelin haluaisit nähdä konsolilla? Luulis, että jollain tavalla pelaavana tyyppinä mulla olisi tähän nopea vastaus antaa. Että niin mä odottaisin ehdottomasti, että tämä PC-peli tulisi pelattavaksi konsolille. Mutta näin siis tämä ei ole keissi ollenkaan.
Mä en oikeasti, mutta niin kuin ei tullut mitään muuta PC-pelejä mieleen kuin PUBG tässä vaiheessa. Ja se on tulossa konsolille nyt lähiaikoina. Joten mä en sitä mainitse tässä yhteydessä. Mutta sen lisäksi, kun mä kävin sitten, niin kuin, mä googletin ja tutkin, että niin parhaat PC-eksklusiivipelit niin tällä hetkellä, niin se listaus, mitä mä näin peleistä, se oli mobaa, se oli avaruuskilkettä, se oli menninkäisiä ja haltioita, se oli kaikkia sellaista, mikä on mulla se, että niin, tämä ei sano mulle yhtään mitään, eikä saa yhtään kiinnostamaan millään tavalla. Mä menin myös katsoa sitten niin kuin Twitchistä vähän, niin kuin, että niin, totta kai sillä kun League of Legends on se varmaan suosituimpia twitchattuja pelejä, kattelin sitä vähän aikaa sillä, että niin, no en mä tälläkään pelillä tee yhtään mitään, jos tää tulee konsolille. Eli suoraan sanottuna, mä oon sen verran sitten näköjään surkea tapaus, että niin, mä en osaa tuntea tällaista kateutta tai esittää toiveita PC:n puoleen, että mitä mä niistä haluaisin sitten mun omaan kotikonsolille, koska mulla ei ole oikeasti tietoa, mitä PC:n puolella tapahtuu. Ja musta tuntuu, että se on tavallaan parempi niin. Joku sanoo, että pitää tuntea vihollisensa, mutta en mä laske PC:tä mun viholliseksi, joten ei mun tarvitse häntä tunteakaan sitten. Mutta niin, kiitos Nallekarhu kysymyksestä. Mielelläni aina vastaan sun kysymyksiin. Marvin Marvels on jälleen kerran heittänyt kysymyksen. Hän on väsymätön kyselijä myöskin. Kiitos Marvinille siitä. Kun joskus kerroit, että tykkäät Norm MacDonaldista, niin mitä muita komedia kautta stand-up-sankareita multa löytyy? Musta tuntuu, että mä oon joskus puhunut tästä aiheesta. Ja se on ihan niin kuin, että niin, tosiaan Norm MacDonaldista mä oon aina digannut, tutustunut miehen kieroon huumoriin, varmaan ekan kerran just jostain niin kuin ihan silloin, kun Conan rupesi näkyä Suomessa joku Super Channelin tai jonkun muun kautta, niin Norm kävi siellä vieraina, ja mä olin ihan varma silloin, että Norm MacDonald on aina humalassa, kun se esiintyy, mutta siis tosiasiaan on se, että niin sehän on kai raivoraitis tyyppi, ainoastaan ollut uhkapeliongelmia ja sellaisia, ja se oli erittäin huvittavaa katsoa niitä sen juttuja, ja niitä voi katsoa nykyäänkin YouTubesta näitä vanhoja Conan vierailuita, ne on aivan törkeen hauskoja. Esimerkiksi katsoa sen, että se on vierekkäin sohvalla tuon Melrose Placein, onko se Courtney Thorne Smithin kanssa, jos mun lempipätkiä Normilta. Joo, ja Normilta löytyy Netflixistä myös stand-up-spesiaali, joten niin siitäkin se voi sitten bongata. Se oli ihan jees, mutta mulla on näiden stand-up-spesiaalien kanssa tosi vaikeet, että niin yleensä ne ei tosiaankaan kanna sitä koko kestoa, niin se on pari hyvää juttua, mutta niin en mitenkään pysty ahmimaan niistä. Mä katsoin mä tiedän Patton Oswaltin, joka on tuttu King of Queensista ja muista monista jutuista. Sen stand-up-spesiaali oli tosiaan kanssa Netflixissä, ja laitoin sen pyörimään, koska A, se on sympaattinen kaveri, B, ilmeisesti aika hauska, C, mä halusin tietää, käsitteleekö se erittäin kamala tragedia, mikä häntä elämänsään kohtasi ja siinä stand-up-spesiaalissa, ja kyllähän sieltä tuli. Mies puhui hyvin avoimesti siitä, mitä oli tapahtunut kotona, ja miten oli joutunut elämään tämän hirveän tuskan kanssa. Aika meni vähän liikuttavaksikin se sen juttu siinä. Mutta sikäli että niin, mua kiinnosti katsoa sen takia tämä, että sosiaalipornon takia oikeastaan, että niin mitä siellä oikein tapahtuu. Mutta se oli ihan jees, voi katsoa Patton Oswaltin. Ja nyt on tullut Judah Friedlanderin spesiaali myös Netflixiin. Judah Friedlander on 30 Rockissa ollut törkeän hauska, varmaan monessa muussakin tuossa, mutta niin tavallaan mua kiinnostaa se myös laittaa pyörimään taustalle jossain vaiheessa. Eli ei mulla hirveästi noita suosikkeja ole, mutta just niin kuin Seinfeldin juttu on Netflixissä, ei Seinfeld ole stand-upissa hauska, TV-sarja yksi kaikkein oikein parhaimpia, mutta niin stand-upissa ei ollenkaan hauska. Et niin kuin mun komediasuosikit on just niin, että niin Groucho Marx, Marxin veljekset, Monty Python, ne on mun komediasankareita. Niistä mä jaksan lukea, niitä mä jaksan katsoa. Niitä ei Netflixistä pahemmin näykään, mutta niin, ei se mitään. Eli en osaa toinen enempää suositella mitään niitä Marvinille tai muillekaan, mutta kiitos Marvin kysymyksestä. Ja Ketonik, jälleen kerran yksi peruskallio, mikä näitä kysymyksiä heittelee. Iso kiitos siitä, Jakenhan aihekin oli viime viikolla, videon aihe oli Jaken käsistä. Heitän oman lusikkani soppaan, Mario ja Rabbids, Mario Rabbids on D:llä, ja XCOM pelityyli on outo variaatio nähdä samassa pelissä, kyllä näin on. Mitkä pelisarjat haluaisit yhdistyvän ihan uudeksi peliksi? Ei välttämättä XCOM tyyliseksi. Tämä on tällainen kysymys, mitä varmaan niin kuin voisi olettaa, että nopeasti tulee heti mieleen, että mitkä voisi niin kuin mergeata silleen yhteen söpöksi peliksi. Mutta
se, mikä mulle tuli niinku mieleen saman tien, että niin mä kelasin Ubisoftia, mitä Ubisoft pystyisi tekemään muilla. Ja tota niin, mulle tuli vaan mieleen, että niin, toki South Park-pelit tässä vaiheessa voi olla saanut jonkinnäköisiksi, ne ihan avoimia maailman pelejä, mutta niin, mulle tuli mieleen vaan Far Cryn ja South Park-hahmojen yhdistyminen. Eli vielä vapaampaa mäyhäämistä ilman sellaista turn-based väkivaltaa, vaan sitä, mitä Far Cry on, mutta South Park-hahmoilla. Tämä oli paras idea, mitä mä sain itselleni päähäni, kun mä tämän kysymyksen luin, joten mennään sillä. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Tuleeko sellaista? Who knows? Ja viimeinen katsojakysymys on Xofelta. Xofe, joka aktivoitui Discord-kanavalleni sen yhden tiistain jälkeen, kun ei tullutkaan ajoissa videoita. Mä oon pysynyt siellä aktiivisena, joten kiitos Xofelle siitä. Sinulla löytyy menneisyyttä visailuohjelmista. Tähän liittyen, haetko heikoin lenkki-ohjelmaan uudelle kaudelle kisailijaksi? Joo, taustalta löytyy visailukisailuhistoriaa, niitä jotain videoita voi katsoa tälläkin kanavalla, ne on niitä ekoja uppauksia, mitä oli kanavalle tullut, mutta ei, tuntuu, että visailu kärpäsen puraisu ehti laimeta verestä jo, ja sanotaan, että silloin kun heikoillekin ilmoitettiin, että se tuli uudestaan tulevaksi, niin mä taisin manaille yhdelle toiselle tekstichattikanavalle, jossa mä olen osallisena, että milloin ne on mukaan tuohonkin hakenut kisailijoita. Totta kai pieni kiinnostuksen siemen olisi varmaan ollut lähteä sitten testaamaan, koska heikoillekin kokemus oli mieluisa aikoinaan. Mä itse asiassa aikoinaan on, jos mä kertoin tän, mä itse asiassa aikoinaan olisin, että meillä oli pieni kaveripiiri netissä, ja tota niin, kun oli digitaaliset tallennettu tää heikoin lenkki, niin mä tallensin siihen myös oman kommenttiraitani sille jaksolle. Mä en sitä varmaan sellaisenaan pystyisi soittaa tai ladata nettiin, koska se sisältää niin paljon sisäpiirivitsiä, että niin, ettei se jaukisi kenellekään muulle. Mutta pitäisiköhän joskus yrittää saada se laitettua julkaistavaksi, koska siinä on varmaan sellaisia muistojuttuja, jotka on mulla itseltänikin unohtunut tässä vuosien varrella. Ainoa, mitä mä muistan niin siitä mun heikoillekin kokemuksesta on se, että niin, mulle justiin edellisenä iltana tuli finni keskellä nenänpäätä, se ei näy siinä jaksossa, eikä siinä jaksossa näy myöskään se, että niin, mä olin sen verran hermostunut, että niin mulla deodorantti petti aivan totaalisesti, ja mulla siis kainalot hikos niin paljon, että hiki rupesi haisemaan, että mä joudun pyytämään maskeeraajilta, että niin olisiko teillä deodoranttia, että niin voisin edes jotenkin vähän sukasta tätä hikeä pois kainaloista. Siinä pari ekstra muistelua heikoillekin hetkistä. Hauskoja hetkiä olivat 2000-luvun alun nälkävuodet. Pelikuulumisissa lisää Super Mario Odysseyta. No jos joku nyt ei sitä tiedä vielä, niin Super Mario on totta kai ollut aina rakas mulle. Se on ollut sanotaan 30 vuotta mun elämässä. Ja parhaimmillaankin huonoinkin Super Mario-peli onnistuu viihdyttämään. Siis jokaisessa Super Mario-pelissä on aina jotain hyvää, vaikka ne kokonaisuutena voi ollakin sellaisia, että ne ei välttämättä ole mun suosikki Super Mario-pelejä. Viimeisin Super Mario, viimeisin Super Mario-seikkailu oli Super Mario 3D World Wii Ulla. Ja se oli ehdottomasti yksi mun suosikkeja Wii U-konsolin peleistä. Se ei kuitenkaan onnistunut pelastamaan Wii Uta, ja ihan niin kuin valehtelematta mä pystyn sanomaan, että niin mä epäilin just sillä hetkellä, kun mä ajattelin, että niin viimeistään silloin, kun uusi Mario-peli tulee Wii Ulle, niin se tulee pelastamaan Wii Un myynnin. Mutta kun näin ei käynyt, niin mä aidosti rupesin miettimään sitä, että niin onko tässä nyt tapahtunut sillä tavalla, että niin Marion aika on ohi. Että niin aiemmin kuitenkin Super Mario oli system selleri Nintendolla, mutta jos ei se myy itseään, jos tämä peli ei onnistu edes Wii Ulla onnistumaan, niin eikä se Mario sitten enää olekaan kaikki voipa ja kaikkea sitä oikeasti enää rakastakaan. Vuosia kului ja Super Mario 3D Worldin jälkeen alkoi valumaan sitten jonkin ajan kuluttua kuvia, fiiliksiä, ennakkohehkutuksia Super Mario Odysseista.
Super Mario Odysseyin, no, koukku on totta kai se uusi hattu. Jokaisessa pelissä pitää aina olla koukku, kun puhutaan Super Marioista. Sitten galaksissa, ne oli ne galaksit tai planeetat, jonka ympärillä pyöritti. Ja Super Mario Sunshine, se oli vesitykki. Super Mario 3D Worldissa kissa puku, joka kuulosti ja näytti erittäin hölmöltä, mutta sen kanssa oli todella, todella hauska kiipeillä niissä leveleissä. Mutta tosiaan nyt meillä on tämä hattu, Cap Kingdomin oma Cappy-tyyppi, joka lähtee Marion mukaan matkalle. Ja hatun avulla me pystytään sitten ottamaan hallintaan vaikka minkälaisia öttiäisiä pitkin kaikenlaisia kuningaskuntia. Siis tavallaan tulee sellainen kirbymäinen fiilis mieleen. Totta kai kirbykin ahmii suuhunsa ja ottaa omiin toisen kyvyn, mutta tämä on ystävällisempää. Mario ei pistä ketään suuhunsa tässä pelissä. Mä henkilökohtaisesti pelaajana oon aina vähän sellainen hassu ja menen paniikkiin aina, kun mä näen liian monimutkaisia juttuja. Ja kun Odysseystäkin näki materiaalia, miten hattu käyttäytyy ja miten sen päällä pompitaan, niin mulla tuli fiilis, että onko tässä nyt ensimmäinen Mario, jota mä en tule ikinä oppimaan kunnolla pelaamaan. Mutta se oli siis täysin turha luulo. Nintendo nyt osaa tämän homman. Ja kun ne päätti tehdä Capin, ne on suunnitellut sen erittäin hyvin. Ja kaikki näyttää hyvältä ja kaikki on helppoa ja omaksuttavaa. Käpiä, tai siis mä oon itse asiassa pelannut sitä peliä Pro-kontrollerilla leijonan osan tästä ajasta, mitä mä oon sitä pelannut. Ja toki mä oon testannut myös Joy-Conilla ohjelmista, esim. Justiin duunissa, kun mä pelaan ruokatauoilla Mariota. Ja se Joy-Con, se ohjaus onnistuu tosi hyvin. Pientä kritiikkiä napina on ollut netissä siitä, että tää on typerää, että Nintendo pakottaa vieläkin jonkinlaisia motion controlleja peleihinsä vuonna 2017. Mutta ja mä olin aluksi aika lailla samaa mieltä. Mun mielestä se oli ärsyttävää, että niin Pro Controller, jonka pitäisi olla se, joka vapauttaa sut Joy-Coneista, sitäkin joutui heiluttamaan, jos haluaisi tehdä kaikkia liikkeitä. Loppupeleissä totuus on kuitenkin se, että niin, jos sä haluat kaikki liikkeet tehdä, niin siis okei, Pro-controllerilla sä et pysty varmaan ehkä kahta liikettä tekemään kunnolla, mutta eli se on tosi pientä, mitä jää tekemättä, jos sen ohjelman kanssa pelailee, mutta kaiken kaikkiaan mä oon tosi tyytyväinen tähän ohjaukseen. Nintendo tietää myös, miten paljon fanit on odottanut tätä peliä, ja sen takia tämä peli on täynnä viittauksia menneisiin Marioihin. Niiden löytäminen on aika hauskaa, ja välillä on sille, että niin, miksi tämä tuntuu tutulta tai mistäköhän toi on tuttu. Ja sitten on sellainen, ahaa, ei ole totta, ne on muistanut tollaisenkin asian siistiä, kun se on otettu mukaan tähän peliin. Ja siis tämä on niinku tosiaan niinku rakkauskirja kaikille niille, jotka on uutta Mariota odottanut useita vuosia. Juonesta on turha puhua, koska se nyt on A, se on selvää mikä se on, ja B, se on typerää lähteä juttelemaan, että Bowser vie taas Peach, ja se on tosi huono juttu, että Mariossa ei ole koskaan mitään kunnon tarinaa. Mutta juonesta valittaminen Mariossa on niin väsynyttä hommaa. Eipä sitä Zeldastakaan kukaan, niin kuin varmasti joku itse asiassa netissä rupeaa paasaamaan siitä, että niin taas on Ganondorf pahiksena ja bla bla bla, ja kaikilla on paha mieli. Juoni on sivuseikka, tekeminen on pääseikka Mario-peleissä. Totta kai mukaan on tuotu jotain uutta, että niin vähän pystytään sanomaan, että ollaan uudistuttu. Ja uusimpina vihollisina tässä pelissä on nämä Broodalsit, eli pupuset, jotka on vihaisia ja hekään ei tykkää Mariosta. Ihan tervetullut vaihtelu itse asiassa näin suoraan sanottuna. Niiden kanssa taistelu oli ihan hauskaa. Mä en usko, että me tullaan enää ikinä näkemään Broodalsia ja yhtään missään. Ja mun mielestä se on ihan hyvä näin. Mun mielestä se on one-off homma. Ja mä oon tosiaan niin kuin ihan tyytyväinen siihen, että niin mun ei tarvinnut katsoa näitä Koopalingeja tai näitä toisia Ludwigvan Koopaa ja mitä näitä muita Koopia on, jotka seikkaili Super Mario Worldista ynnä muualla. Mä oon niihin tosi väsynyt ollut ja ne on niin kuin käytetty loppuun. Joten Broodalsit siinä mielessä hoiti tehtävänsä tosi hyvin. Pari pointtia muutamaan Super Mario Odysseista tähän väliin. Siinä on uudistuksia, jotka ennakkoon aiheutti jossain kränää, ja muun muassa yksi on niistä se, että niin pelissä ei käytännössä ole kuolemia. Toki Mario kuollessaan tai tippuessaan rotkoon, niin joudut aloittamaan viimeiseltä checkpointilta, mutta sulla ei ole mitään elämiä, eli sun ei päätä huolehtia one-up-jutuista ollenkaan, ja aina jos sä kuolet, sä vedät 10 kolikkoa, eli se on todella, todella pieni rangaistus siitä, kun ottaen huomioon, että niin sä menetät elämän pelissä. Aiemmin
jos kuolit tarpeeksi monta kertaa, joudut aloittamaan pelin varmaankin jostain vaiheessa levelin alusta jopa, mutta näin ei nyt ole. Ja tämä on mun mielestä totaalisen hyväksyttävä juttu, mulla ei ole ollenkaan ikävä sitä, että niin pitäisi kerätä one-up-sieniä tai kerätä kolikoita. Koska just viimeisimmissä Marioissa muutenkin se meni jo siihen, että niitä lisäelämiä tuli täysin helpolla ja käytännössä piti mokata erittäin pahasti, jos niin kun joutui siihen, että olisi joutunut siihen tilanteeseen, että niin olisi tullut game over-ruutu. Uudistus, tämä on hyvä. Pidetään tämä. Eri kingdomeita tai näitä kuningaskuntia pelistä löytyy myös aika tosi paljon, ja ne ei kaikki ole yhtä hyviä paikkoja. Niissä on aika räikeitäkin eroja, että ne, minkälaisia ne ovat visuaalisesti ja tunnelmaltaan muutenkin. Eli just jos vertaa jotain Luncheon Kingdomia, joka on ehkä yksi pelin tylsimmistä alueista mun mielestä, ja vertaa sitä vaikka sitten New Donk Cityin, niin nehän on kuin yö ja päivä. New Donk City on visuaalisesti kaunis ja kiva tutkailtava, kun taas Luncheon Kingdom on erittäin tylsän näköinen, tyhjänkin oloinen paikka, jossa vaan liemi porisee ja feikin näköiset vihannekset on kasoissa reunoilla. Eli se vähän niin kuin kihusaa hetkittää, että niin se on ikävää, että jokainen kingdomi ei ole niin kiva, että sun tekisi mieli viettää niissä jokaisesta yhtä paljon aikaa. No itse asiassa mulla oli myös se, että niin mähän inhoon Mario vesileveleitä, ja tässä pelissä on käytännössä noin voisi sanoa kaksi vesileveliä, jossa vesi on tosi korkeassa niin roolissa, mutta niistäkin mä tykkäsin mennä aika lailla ihan normaalistikin, joten peli tekee vesilevelitkin niin hyvin, että paatuneenkin vesilevelien vihaaja pystyy ne sulattamaan. Kaikki aina saarnaa sitä, että peleissä ei ole haastetta, mutta jos haastetta haluaa, niin Mario-pelit ei välttämättä ole teidän valinta. Pomotappeluista liittyen justiin näin tähän haastavuuteen on se, että käytännössä jokainen pomotappelu mulla meni ekalla läpi. Vaikeustasohan tässä pelissä ei ole, sä et voi sitä valita. Loppupäästä jouduin ehkä kaksi kertaa mielestäni. Bowser taisi mennä kolmannella yrittämisellä, mutta sitä ennen oli yksi lohikäärme juttukin, spoiler, joka sitten pienen mokan takia meni uusiksi. Mutta nämä oli, ei ne ole haastavia noin pomotappelut. Ja se oli tosi jännä näin esimerkiksi Cupheadin jälkeen lähteä pelaamaan pomotappeluita, koska pelotti aivan perhan asti, että niin mitä hittoa tästä tulee, kun on noin vaativan näköinen pomo, mutta sitten kun ne olikin vaan 1, 2, 3 istui sen polve ja mäylättiin kaksi kertaa, kolme kertaa näitä vihollisia ja se oli historiaa, niin se oli hauskaa ja se oli rentouttavaa ja se täydensi sitä peliä justiin, että niin edes pomotappelut ei pystynyt nostamaan persettä sohvalta, että olisi joutunut olemaan tosi niin kuin tiiviissä tunnelmissa tai liian jännittyneessä tilassa, kun pelaa Super Mario Odysseyta. Toki peli, kun sen läpäisee ja peli jatkuu sen jälkeen, niin avautuu haastavampia kenttiä. Ja sieltä voi löytää sitä haastetta, mutta päästäkseen sinne, teidän pitää istua se muutamat tunnit. Mulla meni noin, mä käytin 15 tuntia, koska mä aika aktiivisesti keräsin kuita koko kampanjan hommaan ja kampanjan läpäisemiseen, mutta kyllä se kulma jopa 5 tuntia voi läpäistä, eli sen verran joutuu kärsiä ennen kuin pääsee sitten kunnon haastaviin kenttiin. Musiikeista. Musiikit kyllä täydentää menoa tosi hyvin, mutta tällä hetkellä mulla ei yksikään biisi soi päässä, mitä pystyisin hyräilemään mukana. Eli sellaista tosi niin kuin se koukuttava musiikkijuttu puuttuu Super Mario Odysseysta. Ja pelatessa ne täydetään tunnelmaa, mutta sammuttaa pelin, ei jää mulle päähän yhtään mitään, joten musiikit on ollut mulle pieni pettymys. Ja sitten mä sanoisin vaan, että niin, okei, tää peli on totta kai Collectathon. Tässä on paljon kerättävää. Se on Collectathon-peli, joka on tehty erittäin oikein. Mulla on tällä hetkellä tavoitteena, että mä kerään sen 500 kuuta, että mä pääsen näkemään pelin todellisen lopun. Ja sen jälkeen mä en tiedä, mitä tapahtuu. Pelissähän on liki 900 kuuta kerättävänä, ja musta tuntuu, että en mä kuitenkaan niitä pysty lähteä keräämään, mutta niin 500 asti mä tähtään tässä vaiheessa, ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Se ei todellakaan ole normaalia multa, että mä lähtisin keräämään noin isoja summia mistään pelistä, mutta Super Mario Odyssey on vaan niin hyvä peli, että sekin onnistuu siltä. Se saa mut keräilijäksi. Eli jos te ette ymmärtänyt, niin Super Mario Odyssey on edelleen mun mielestä erittäin hyvä peli, kenties jopa paras pelikokemus, mitä mun on ollut tänä vuonna. Vuotta on vielä jäljellä, mutta aika ihmeitä pitäisi tapahtua, jos joku menisi Super Mario Odysseyn ohi tässä vaiheessa, tässä pelikisassa, joten
iso kiitos Nintendolle. Tätä kannatti odottaa. Tämä peli on myynyt hyvin ja se ansaitsee jokaisen kehun, mitä se on saanut. Super Mario Odyssey on huippupeli. Sitten pääaiheeseen, jolle on aikaa enää muutama minuutti, koska tämä on jo venähtänyt ihan tarpeeksi. Ja okei, nämä pääaiheet, ne ei ole sinänsä pääaiheita. Niiden mukaan mä nimeän tämän videon, mutta siitä, sen lisäksi videossa voi olla mitä vaan. Eli vaikka tämän videon nimi tuleekin olemaan, että vaikka hei, minä voin ansaita rahaa pelaamalla, niin koko video ei tullakaan tule kertomaan siitä, mutta no, mä vaan nappasin nyt tämän uutisen, koska mä tiesin, että mä olisin ennen kaikkea Super Mario Odysseystä sanoa jotain, mutta sanotaan, että joku juttu tähän loppuun vielä. Eli uutinen oli ollut nytten siitä, että niin, Sony Rewards-ohjelma, joka on ollut olemassa ilmeisesti vuosia, mutta josta kukaan ei tiedä yhtään mitään, oli nyt julkistanut, että niin, ne arvokkaat trofit, joita joku pitää arvossaan jo tässä vaiheessa, tulevat olemaan oikeasti arvokkaita lähitulevaisuudessa. Eli he kertoivat sellaista, että niin, jos rekisteröityy tähän ohjelmaan, niin on mahdollista tienata pieni summa rahaa sillä, että pelaa tarpeeksi hyvin. Tähän on sinänsä hassua, että niin, mullahan on se ristiriitainen suhtautuminen näihin trofeihin. Tällä hetkellä kielteinen suhtautuminen trofeihin, koska mä pelaan enimmäkseen alustalla, joilla ei ole trofeja, joten mä ymmärrän tällä hetkellä niitä erittäin paljon vähemmän. Mutta mä tiedän sen, että munkin Discord-kanavalla on ihmisiä, jotka tykkää kerätä trofeja, joten heille tämä on varmaan kenties hyvä juttu. Näiden rahasummien kerääminen ei ole mitenkään ihan helppoa tai nopeaa, koska niin aiemmilla saavutuksilla, jos te rekisteröidytte tähän palveluun ohjelmaan mukaan, niin ei ole mitään arvoa, vaan nyt ruvetaan laskemaan vasta siitä, kun te olette rekisteröityneet, niin siitä eteenpäin ansaitut trofit saavat teille ansaituksi rahaa seuraavan kaavan mukaan. Saman tien otetaan pois bronssiset trofit, niillä ei tee yhtään mitään, niillä ei ole mitään arvoa, mutta 100 hopeisella trofilla, niillä saa niillä pystyy lunastamaan 100 pistettä. 5 kultaisella pokaalilla, niillä pystyy lunastamaan 250 pistettä. Ja 10 platinatrofilla pystyy lunastamaan 1000 pistettä. 1000 pistettä tässä ohjelmassa tarkoittaa noin $10. Eli jos nyt lasketaan, että niin kauan kun mä oon käyttänyt pleikkaria ja kuinka monta pokaalia mä olen ansainnut siinä ajassa, niin mun nykyinen saldo on vuodesta 2009 lähtee ilmeisesti 2208 pronssia, ja niillä ei ole mitään arvoa. 418 hopeista trofia, ja niillä saisi ansaittua sitten niin kuin ilmeisesti 400 pistettä. 94 kultaa, eli 95 kultatrofilla sai 250 pistettä, eli 94 menee 5 aika monta kertaa. Okei, niin sillä voisi tulla vähän rahaa. Ja 6 platinalla, jotka mulla on tilillä, no niillä mä en saisi vielä yhtään mitään, koska vaaditaan 10 platinatrofia, että saa 1000 pistettä. Mutta enpä ole hirveästi tienannut tässä vuosien aikana, kun katsoo näitä mun saldoja, mutta eihän sillä ole merkitystä itsellekään, koska trofit on ollut vaan sellaisia juttuja, jotka on olemassa, enkä mä oon niitä kerännyt sille, että niillä olisi edes arvoa silloin, kun mä esittelen mun PlayStation Network-tiliä jollekin. Totta kai, ne, jotka on innostunut tästä, niin pahoittelut teille, tää on olemassa vaan jenkeille tässä vaiheessa. Mä lyön vetoa, että tätä ei tule koskaan näkemään missään tuolla Euroopan Sonilla. Täysin eri lafka, eri päättävät tahot, eri byrokratiat ja lakiasteet, joiden mukaan pitää elää ja olla, niin musta tuntuu, että tämmöinen pelaamalla rahaa taskuun homma ei tule onnistumaan Euroopassa. Tämä on vaan oma veikkaus, mä oon usein väärässä, mutta sellainen fiilis mulla on. Joten jengi harrastaa niitä, että on jenkkitilejä, joten kenties niillä voitte sitten kerätä näitä trofeja ja sillä sitten saada sen pikkusumman rahaa, jolla saa ehkä sen lohkaistua pienen dollariosuuden pois uutuuspelistä. Ei vaivatonta, ei helppoakaan, mutta en mä tiedä, varmaan lopussa kiitos seisoo. Halvempi peli on aina halvempi peli, ja jos niitä trofeja tulee muuten kerättyä, niin eikä siinä sitten yhtään mitään, se menee sinne sivussa sitten vaan, ja voitte lunastaa sitten palkkapäivänä pienen $15-20 kupongin, jolla saatte sitten jonkun kivan pelin PlayStation Network Storesta. Se siitä, se oli tämän viikon video. Palataan ensi viikolla jälleen kerran aiheeseen uusien juttujen kerran. Mä menen katsoin nyt The Stranger Thingsia. Oikein mukavaa katselua.
hetken jälkeistä aikaa teille ja muistakaa, että minä rakastan teitä. Moikka!